Kiitoksia Jani Mäkelälle. Ja minä olen Aimo Ollikainen, Mikkelin perussuomalaisten puheenjohtaja. Ystävät, näinä päivinä puhutaan paljon sananvapaudesta, mielipiteenvapaudesta ja vihapuheesta. Vihapuhetta ei ole laissa määritelty, mutta silti on palkattu poliisia asiaa vahtimaan. Tässä tulee ongelmaksi se, kuka vihapuheen määrittelee, mihin raja vedetään. Vaarana on, että eri mieltä olevien sananvapautta rajoitetaan. Suomea vaivaa vieläkin takavuosien konsensushakuinen politiikka, jolloin asioista oltiin virallisesti vain yhtä mieltä. Eri mieltä olevat koetaan ikäviksi häiriköiksi, kuten esimerkiksi perussuomalaiset. Eri medioissa on jo havaittavissa sananvapauden rajoittamista, kun perussuomalaisten näkökantoja pimitetään. Samoin mielestäni sisäpoliittisista syistä jatkuvat leimaaminen milloin miksikin on ala-arvoista. Sillä on tarkoitus saattaa meidät huonoon valoon. Tässä sitä moniäänistä mediaa tarvittaisiin, sillä niin sanottujen punavihreiden pelko rajoittaa tolkun toimittajien töitä. Kukapa sitä haluaisi oikeassa olevien hyvien ihmisten sontaryöppyä niskansa? Voi mennä työpaikkakin. Miten pitkälle tällä tiellä mennään? Onko tie sama kuin itänaapurissa? Länsimaisiin arvoihin sananvapauden rajoittaminen ei kuulu, uskokaa pois. Paras lopputulos saavutetaan, kun pidetään mielipiteen ja sananvapaus niille kuuluvassa arvossa. Sananvapaus on myös vihervasemmistolle ja kokoomuksella heidän puolustessaan voimakkaasti esimerkiksi haittamaahanmuuttoa. Samoin meillä perussuomalaisilla on oikeus olla asiasta eri mieltä ja tuoda esille ongelmia kohtia, jotka meidän mielestämme ovat tuhoisia maallemme. Esimerkiksi sisäinen turvallisuus on tällä hetkellä vakavasti uhattuna, joka on yksi valtion perustehtävistä, eli turvata kansalaisten turvallisuus. Ruotsi ja Tanska otti rajatarkastukset käyttöön siirtolaisvyöryn alettua. Suomi teki kansalaisiaan kohtaan ison virheen, kun ei toiminut samoin. Kummallista on, että haittamaahanmuuton yhteydessä nämä hyvät ihmiset eivät puhu länsimaisesta arvopohjasta, naisten oikeuksista, vähemmistöjen oikeuksista ja tasa-arvosta mitään. Minä kysyn miksi. Ystävät, tässä ollaan isojen kysymysten äärellä. Vapaa hyvinvointiyhteiskuntamme ei ole sattumalta syntynyt. Siihen on tarvittu vuosien varrella paljon järkeviä päätöksiä ja erimielisten kantojen yhteensovittamista. Äitimme, isämme ja isovanhempamme ovat kovalla työllä rakentaneet tämän maan yhdeksi maailman parhaista maista. Me emme saa sitä pilata. Meidän täytyy jatkossakin toimia niin, että pidämme Suomen ja Etelä-Savon edes nykyisen kaltaisena turvallisena paikkana elää ja asua. Mustia pilviä riittää maamme yllä, kun muutos tapahtuu hitaasti, vähän kerrallaan. Ongelmia on vaikea havaita ja sitten kun huomataan mitä on tapahtunut, on jo myöhäistä reagoida. Globalisaatio ei armahda meitäkään, vaan kilpailu kiristyy koko ajan ja meidän on taisteltava tosissaan pitääksemme hyvinvointimme taso. Valtiontalous on yksi kokonaisuus ja sitä ei voi erottaa esimerkiksi maahanmuuton kustannuksia. Ne täytyy ottaa huomioon ja niistä on uskallettava keskustella. Ja perussuomalaiset uskaltaa. Haittamaahanmuutto maksaa yhteiskunnalle nyt satoja miljoonia. Tällaisilla summilla autettaisiin 100-kertainen ihmismäärä lähtömaissaan. Apua saisivat myös naiset ja lapset, eikä niin kuin nyt Suomessa olevat maahanmuuttajamiehet. Meidän onkin punnittava voimavaramme tarkoin, mihin kaikkien veronmaksajien rahat riittää. Vaikka kuinka haluaisimme auttaa kaikkia maailman huono-osaisia, niin se ei ole mahdollista. Realismia on, että tuntemamme hyvinvointiyhteiskunta ei kauan kestä tätä auttamisen halua, johonkin raja on aina vedettävä. Ja huomioitavaa on, että tällä asialla jotkut puolueet tekevät härskisti sisäpolitiikkaa, omaa kannatustaan ajatellen välittämättä yhtään, mitä seurauksia maailmalle koituu pitkällä aikavälillä. Maamme vauraus, jolla perustellaan auttamisen halua, perustuu velanottoon, eli elämme yli varojemme. Siksi onkin tärkeää, että huolehdimme maan taloudesta. Euron arvo on ollut meidän epäsuosiollinen. Esim. Ruotsi hyötyy omasta valuutasta. Tarvitsisimme jatkuvasti sisäisiä devalvaatioita kilpailukyvymme turvaamiseksi. Ja kivin myötä olemme huomanneet, miten vaikeita ne on tehdä. Kun valuutta ei jousta, niin työntekijät ja työmarkkinat joustaa.
Osaratkaisuna Suomen tulisikin ottaa Ruotsista mallia ja siirtyä omaan valuutan käyttöön. Työelämän uudistuksia tarvitaan, mutta pelkona työntekijäpuolella on, että kilpailukyvyn nimissä työntekijän tyypillys tulee lisääntymään. Aktiivimalli ja nuorten alle 30-vuotiaiden irtisanomisen helpottaminen on vasta alkua. Työmarkkinoiden tasapainoisen kehittämisen kanssa tulee olla tarkkana, ettei tule ylilyöntejä ja työntekijöitä vedetä ihan pölin alta. Pitää muistaa, että työnantajat ja työntekijät ovat samassa veneessä ja kummankaan ei kannata nykäistä tappia irti. Nikkelin käyttötalous on myös pahasti velkainen. Kertaerät ei sitä muuksi muuta. Taloutta on tasapainotettava kovalla kädellä. Rakennetyöryhmässä on saatava tuloksia, koska muuttoliiket poispäin, pieni syntyvyys ja ikääntyminen on todellisuutta. Siksi myös huoltosuhde heikkenee. Korjaaminen ei ole yhdestä asiasta kiinni, vaan kaikilla tasoilla täytyy tehdä vielä paremmin, sillä päinvastaisista puheista huolimatta yrittämistä emme voi lopettaa. Liikenneinfra on hyvä aluksi saattaa kuntoon, ja tämä työ onkin jo aloitettu. Etelä-Savoa ei tule pelastamaan EU, meitä ei tule pelastamaan valtio, hallitus eikä eduskunta. Meidän on tehtävä se itse ja koko Itä-Savon kanssa yhdessä. Ystävät, perussuomalaiset on ainoa puolue Suomessa, joka uskaltaa pitää suomalaisten puolta ja vaalia suomalaisia tapoja ja kulttuuria. Vaikka meitä lyödään, leimataan ja mediassa osin vaietaankin, me emme taivu, vaan jatkamme parlamentaarisin keinoin työtämme suomalaisten hyväksi. Ihmisille pitää antaa mahdollisuuksia. Pitämällä kaikki mukana ja huolehtimalla sananvapaudesta ja suojatsemalla eri mieltä olevia, uskon, että Suomella ja Etelä-Savolla on mahdollisuus pärjätä tulevaisuudessakin. Hyvää vappua!